Vitsi, että kävi kameramiehelle klassiset. Puhui joku 20 minuuttia kameralle ja eikä se akku ollut loppunut. Morjesta vaan ja tervetuloa Vinkareiden vlogiputkeen pariin. Tuliko vähän yllätyksenä? No niin tuli mullekin, nimittäin olin tuossa perjantaina Eetun kanssa pelailemassa hohtokolfia ja ai vitsi, se oli makea mesta. Siis siellä oli semmosia tosi pelottavia ratoja ja siellä alkoi tapahtua kaikkea, kun sä liikuit sillä radalla. Sieltä tuli jotain monstereita ja hyökkäs sun kimppuus ja vitsi, että mä pelästyin muutaman kerran ihan sikana. Eetu vaan nauroi vieressä, kun se oli joskus ennenkin ollut siellä. Se tiesi, mitä tapahtuu, mokoma paskiainen. Minigolfi on vähän semmonen laji, että jossain vaiheessa menee aivan vitusti tunteisiin. Se yksi rata siellä, joka sun pitäisi saada niin kuin ykkösellä, siinä ei ole niin kuin mitään mahdollisuutta lyödä uudestaan, vaan sun pitää se siitä aloituksesta suoraan saada sinne koloon. Ja se tunne, kun se menee sinne kolon takaseinään ja hyppää sieltä takaisin pois. Se hyppää sieltä niinku pois sieltä kolosta ja multa meni niinku noin läheltä siinä hemmetin kentässä ihan sikamonta kertaa. Ja just tän takia hävisin Eetulle, koska mä otin sitten Holy One radasta tyyliin joku 10. Hävisin jollain 8 lyönnillä Eetulle, mikä ei sinänsä ole paha, koska siinä on tosi monta rataa. Mutta Eetulla oli pikkasen enemmän kokemusta kuin mulla. Hauska paikka, suosittelen ehdottomasti, että käytte siellä kavereiden kanssa hieman kuumottelemassa. We don't like your kind around here. Eilen lauantaina kävin kameramessuilla. Siis voitte vaan kuvitella meitsin siellä, siis mä olin aivan pärinöissäni. Siellä oli kaikkia semmosia kameroita, joista mä oon niin kuin aina haaveillut. Ja oli mahtava vihdoista viimein päästä niin kuin oikeasti käsittelemään niitä ja vähän kokeileen, että okei, no mitäs tässä nyt löytyy tästä kamerasta oikeesti. Siis mä oon semmonen ihminen, kun pitää joku uusi kamera esimerkiksi hommaa tai ihan mitä vaan niin kuin varustetta, niin mä katon ihan lukemattomat määrät semmosia kameratestejä niistä. Ja yksi kerta meidän piti se kamera hommata toimistolle. Löysin jonkun arvosteluvideon siitä kamerasta. Kesti 45 minuuttia. Katoin silleen, no vitsi, onpas aika pitkä. Aloin vähän kattoon siitä alusta. En pystynyt lopettaa. Katoin sen koko vitun videon. 45 minuuttia kamera höpinää. My kind of stuff. Mä en tiedä, kiinnostaako teitä paskaakaan nää meitsin kamerahöpötykset, mutta hei, this is who I am. Siis siellä oli esimerkiksi Blackmagic Ursa, aikamoinen laitos sekin. Sitten oli Sony FS7, erittäin makea kamera, sillä saa kaikki hidastukset ja 4K tosi hienosti. Ja sit siellä oli semmonen vakautussysteemi, mä oon sitäkin kattelut YouTubesta kaikennäköisiä matskuja, mitä sillä pystyy tekemään. Sillä voi vaan niinku juosta ja se pysyy niinku siinä paikoillaan ja siinä on semmonen pieni joystickkin myös, millä pystyy sitä ohjaamaan. Vitsi, mä olisin vaan voinut ottaa yhden kameran sieltä kotiin, tuoda sen tänne, viedä tonne makuuhuoneeseen ja siellä oli kaiken näköisiä luentoja myöskin, mitä oli tosi mielenkiintoista kuunnella. Mä oon vähän semmonen ihminen, että mä teen aika paljon heräteostoksia ja varsinkin näissä kamerajutuissa mä en hirveästi säästele. Ihmettelen, että miten ihmeessä mä pystyin vastustamaan kiusausta. GoPro 4 kuumotteli siellä ihan infernaalisesti ja sitten joku näytön kalibrointilaite. Olisin halunnut, en tiedä tarviinko. Mä oon vähän semmonen, että mä hommaan kaikkea kameravarustetta. Silleen, no, kyllä mä tätä varmaan jossain vaiheessa tarviin. Ja sitten just jossain Groupin kuvauksissakin, niin en mä pysty niitä kaikkia käyttämään, koska meitä on vaan 3 ja mun pitäisi itsekin olla vähän kameran edessä ja tälleen, niin pitäisi olla joku niin kuin ylimääräinen kuvaaja ja vielä semmonen tuotantotiimi oikeastaan, jotka pystyis näitä kaikkia mun varusteita käyttämään. Mutta onneksi töissä niillä on ollut käyttöä ja mä oon päässyt kokeilemaan niitä niin kuin oikein kunnon tuotannoissa ja vihdoin saa sitä kullan arvosta kokemusta, miten ne toimii ja niin kuin pääsee niitä oikeasti käyttämään ja se on niin kuin mahtavaa, koska mä tiedän tosi paljon mitä kaikilla jutuilla pystyy tekemään, mutta se, että pääsee niin kuin oikeasti kokeilemaan ja niin kuin käyttää niitä asioita luovasti, niin se vaatii harjoittelua. Vielä joku päivä mä teen jonkun oman leffan, Vinkareiden oma elokuva tulossa kesällä 2032. Ja sä meet muuten kattoon. Mä en tiedä, mitä siinä tapahtuu. Kertokaa mulle, mitä siinä tapahtuu. Mä varmaan syön siinä jotain maksalaatikkoa ja vaan niinku kuvaan kameroilla.
Vörtti elokuva. Tähän väliin tämmönen kevyt kahvi. Mä juon tämmösen kupin päivässä. En pysty enempää juomaan. Jos juon, niin vitsi, että alkaa päriseen. Sydän alkaa käymään ylikierroksilla ja niin kuin tulee semmonen kylmän hiki. Ja kahvissa on paljon enemmän kuitenkin kofeiinia kuin jossain energiajuomissa. Itse asiassa äijien piti tulla tänne viikonloppuna, mutta perkele. Toisella oli jotain töitä ja toinen tuli kipeeksi. Itekin on tässä vähän kyllä tämmönen nuhanen. Mutta ensi viikonloppuna ne pitäisi tulla tänne ja varmaan sittenkin sitten tulee kaikennäköistä vlogia ja katsotaan mitä muuta keksitään silloin. Varmasti tehdään taas vähän kaikennäköistä settiä. Ja mitä mieltä olette, pitäisikö noitten tehdä joku edes yksi My Day-video? Olisi hauska nähdä. Haaste on heitetty. Iiro sekä Emppu, tehkää se heti. Tai muuten fired. Töissäkin on ollut ihan mahtavaa. Nyt ollaan saatu vihdoin semmosia projekteja päätökseen, mitä me ollaan tässä hinkkailtu. Yksi niistä on Splay Office ja kannattaa ehdottomasti katsoa joka perjantai Splay Officen uusi jakso. Sitten tulee hauskaa ja varsinkin siinä on kiva se, että ne on vähän niinku semmosia karikatyyrejä meidän omista itsestämme. Muutenkin mä tykkään tosi paljon semmosesta itseironiasta ja mä oon monesti sanonutkin, että se itsensä nolaaminen on parasta. Mitä sitä niinku suotta, tiedättekö, alkaa sitä omaa egoansa suojelemaan sillä, että jotenkin ei tee jotain asioita, koska pelkää, että nolaa itsensä. Se on vaan niinku mun mielestä täysin tervettä ja tervetullutta, että pystyy niinku nauraan itselleen ja niinku siinä tulee paljon semmoiseksi rennommaksi ihmiseksi. Toi sketsien tekeminen on mulle ainakin opettanut sitä, koska itse ainakin olin nuorempana aika ujo äijä joskus ala-asteella, mutta sitten kun oppi vähän silleen esiintyin kameralle ja niin kuin nauraan itselleen, niin kyllä musta on tullut paljon rennompi ja itsevarmempi sitä kautta. Se, että ei ota itseänsä niin tosissaan, niin auttaa oikeasti tosi paljon. Ainakin itse olen huomannut tämmöisen muutoksen itsestäni, kun oon videoita tehnyt. Ja mä tuun muutenkin paljon paremmin toimeen semmoisten ihmisten kanssa, jotka pystyy nauramaan itselleen ja on huumorin tajusia, koska mä ainakin heitän semmoista läppää. Vähän niinku Embu ja Iiron kanssa me niinku kettuillaan toisillemme silleen leikkimielisesti ja siinä sen huomaa, että jos joku ei osaa nauraa itselleen, että se ottaa sen niinku ihan tosissaan. Totta kai on rajoja, siinä pitää olla semmoinen hieno varanen ja hieno tunteinen, että ymmärtää sen, että mistä asioista ei kannata vittuilla tai kettuilla. Mutta semmoinen leikkimielinen kettuilu, se on mun mielestä hauskaa ja hyvästä. Onneksi saatiin tähänkin vlogiin nyt joku tämmönen pieni aihe. Laittakaa ihmeessä kommenttia, on tosiaan kiva aina lukea teidän kommentteja ja mahtavaa, että olette katsellut näitä videoita. Näitä on ollut hauska tehdä. Ja kertokaa tosiaan ihmeessä, että mitä haluatte nähdä meitsiltä. Ensi viikolla varmaan äijät tulee tänne, toivottavasti, jos ei nyt kaikki tästä sairastu johonkin Ebolaan. Mutta näihin kuvia tunnelmiin, heippa! Anteeksi, mitä helvettiä?